innostunut. Son. Kyllä sä oot melkoinen sonne. Mitä sä nyt tää raketis? Perkele, kun tää ei hiiri, kato. Ei liiku. No mitä se nyt haittaa? Älä nyt herranen aika! Ei se liiku, kato. No auttaako toi nyt asiaan miten? No ei se. Oi jumanka. Mitä lopetan nytte? Ei se vedestä hajoo, ei saatana. Ei toimi, kato. Ei liiku, saa. Ei perkele jumala, nyt se hajoo, saa. Mitä sä teet? Mä oon täällä kummussa. Kato! Mitä hittää? Minä mä helvettiin laitan. Kato! What the fuck? Nyt! Lähetään loput pesukoneeseen. Mitä sä? Pistetään päälle vielä noin. Katsotaan, minkälaista jälkeä tulee pesukoneessa. Noin. Jumakautta. Et saa autta kyllä. Hitto.